Kuule, tässä kun tämä ulkoilmatapahtuma tuossa Kaisaniemessä tapahtuu Jokereiden osalta toinen päivä joulukuuta ja IFK 5. päivä joulukuuta, niin sinullahan tämmöinen kunnia kuin NHL:n ensimmäinen ulkoilmaottelu ja luonnollinen paikkakin löytyi tälle, äärimmäisen kylmä Las Vegas. Joo. 91, oliko? Se oli mun ensimmäinen kausi Losissa ja tää oli pre-season kautta pelattiin ja tosiaan 91. Ja 30 astet lämmintä. Takapihalla, parkkipaikalla. No ei silloin, kun pelattiin, niin on 30 astetta. Päivällä ehkä on voinut käynyt 30 astetta, mutta illalla se äkkiä viilenee, kun se aurinko putoaa sinne vuorien taakse, niin se kyllä menee. Ei se muut jos voinut pelata. Että niin tyypillinen aavikkotilanne, että siellä aavikko, onkin. Niin. Mutta ei nyt varmaan ihan niin kuin optimaaliset jäädytys. Ei ollut, ei ollut. Ja sitten kirkkaat valot, niin kyllä siellä kaikennäköistä lenteli niin kuin päälle, kaikennäköistä elukkaa sitten, että kyllä siis niin varovainen olla, mutta totta kai se oli huima kokemus. Kohtasit Rangersin ja alkukankeuksien jälkeen ottelusta kuitenkin kääriytyi voitto ja sähän pääsit aika vahvoille tehoillekin siellä. Joo, no kuulemma siellä paperissa lukee, että mä oon yhden tehnyt. Oli sun syöttökin. Oliko peräti kaksi? Ehkä joo. Nyt lähdettiin vähän huikentelemaan, no niin. Mutta minkälaisia muistoja ulkoilmaottelusta, koska onhan ne uskalla väittää, että kokeneelle NHL-miehellekin ulkoilmaottelu, varsinkin ensimmäinen, niin onhan se ollut pakko olla no, hyvinkin niin, muistorikas. Ja sitten toi paikka vielä Vegasin, niin se ei siihen aikaan ollut kuin hirveän kiekkopiirissä tunnettu kiekkokaupunkina, että ihan muista aiheesta, niin siinä mielessä oli kyllä ihan spesiaali paikka. Ja vähän totta kai ihmetyttikin, että mennään sinne pelaamaan, mutta todennäköisesti siellä on bisnestä tehty silläkin pelillä. Mutta niin kuin mä sanoin, että olihan semmoinen parkkipaikalla pelattiin, mä en muista, olisiko se 10 000 ihmistä saatu rakennettua siihen ympärille. Ja tosiaan siellä on kirkkaat valoja, kaikennäköisiä elukkoja lees siellä valoihin. Ja ne, niin totta, jäljellä, nehän hakeutuu tietenkin. Taju pois, ne putoili sinne jäille vähän väliin, että siinä sai niinku tarkkana olla. Hyttysverkko päässä niin, pelata. Ne on ihan hyttysi, ne on kyllä ihan kunnon niin. Loskittoja. Ice Challenge Helsinki, Kaisaniemen puisto, Jokerit SKA, 2. joulukuuta. Käytävä ottelu ja muutama päivä sen perään 5. päivää Helsingin IFK kohtaa Oulun Kärpät. Lippuja on myynnissä vielä jonkun verran, mutta kannattaa olla hereillä, koska mä uskon, että siellä on aika moni lajiuskovainenkin vielä vähän nukuksissa odottaa, että minkälaisessa kelissä ulkoilmatapahtumaa vietetään. Oli keli minkälainen tahansa, niin voi vakuuttaa, että tapahtumat on hienoja. Asenne on rock. Radio Rock.